Terve ja tervetuloa taas eroverkosto.comin testilaboratorioon. Tällä kertaa meillä olisi vuorossa Epeverin ePower Plus inverterisarjan esittely ja testaus. Eli tämä ePower Plus inverterisarjahan on hieman kalliimman hintaluokan inverteri. Eli tämä pyrkii olemaan suunnilleen samalla tasolla Victronin tuotteiden kanssa. Tietynlaisia eroavaisuuksia tästä toki löytyy Victronin tuotteisiin nähden. Ja ensimmäiseksi mikä tulee mieleen on tietysti tämä näyttö, joka löytyy tästä kyljestä. Eli tuosta näytön kautta pystyy monipuolisesti muuttamaan inverteriasetuksia, esimerkiksi AC-puolen hertsilukumäärää, jännitettä ja sitten myös akuston puolen alijännitesuojauksen ja ylijännitesuojauksen arvoja. Eli tosi näppärästi pystyy muuttamaan niitä just sellaiseksi kuin itse haluaa. Ja lisäksi täältä etupuolelta siis löytyy tämmöiset perinteiset inverteriin kuuluvat ominaisuudet, eli virtakatkaisija, relelähtö tai releohjaus, sitten on USB-pistoke, RS485-portti, erilaisia näyttöjä varten esimerkiksi, ja sitten löytyy AC-puolen terminaalit, eli maa, nolla ja vaihejohdolle paikat. Takaa löytyy sitten puhaltimen reijät ja sitten terminaaliportit, eli siinä on M6 kokoiset pultit, johon pystyy sitten se akuston kytkemään kiinni. Siinäkin mielessä tämä on hyvin mielenkiintoinen inverteri, että tästä löytyy tuo virransäästötila, eli tässä pystyy tietyin ehdoin asettamaan virransäästötilan päälle niin, että kun kuormaa on tosi vähän käytössä tai ei ollenkaan, niin inverteri sammuu. Ja sitten taas kun kuormaa tarvitaan ulos esimerkiksi jääkaappia varten, niin sitten se taas kytkeytyy automaattisesti päälle. Eli tämähän sitten vähentää huomattavasti turhaa kulutusta esimerkiksi yöaikaan, kun ihmiset nukkuu ja ei sähkölaitteita ole normaalisti päällä, niin turhasta inverteriäkään pitää joutokäynnillä. Mutta lähdetään sitten tutustumaan itse tuotteeseen tarkemmin. Eli nyt inverteri on kytketty akustoon kiinni, laitetaan virta päälle, käydään hieman tätä näyttöä läpi. Eli tämä näyttö on näppärästi kahdella ruuvilla kiinni, eli jos inverteri halutaan laittaa kyljelleen toisinpäin, niin näyttökin voidaan sitten irrottaa ja kääntää sitten toisinpäin, niin lukemat on oikeinpäin luettavissa. Eli täältähän meiltä löytyy akuston jännite, tuotettava hertsimäärä AC-puolelle. Lisäksi nähdään myös tehomäärä, eli wattit, mikä on AC-puolella kiinni, ja myös ampeerit, ja sitten tuotettava AC-jännite. Sitten jos mennään tuonne asetuspuolelle, eli täältä nähdään nyt, että mikä on pyydetty AC-ulostulojännite, eli 230 volttia, ja sitten on valittu tiedonsiirtoprotokolla. Sitten on PSO, eli missä vaiheessa energiansäästötila menee pois päältä, milloin se menee päälle, onko se päällä vai pois päältä. Sitten on ylijännitteen irrotusjänniteraja, ylijännitteen palautusjänniteraja, alijännitteen palautusjänniteraja. Ja sitten on alijännitteen irrotusraja. Lisäksi voidaan määrittää, että miten pitkään näytön taustavalo on päällä, kun on nappia painettu, eli nyt se on 30 sekuntia. Ja myös sitten hertsit, että minkälaista hertsilukua tuo AC-puoli tuottaa, eli 50 Hz. Ja sitten jos halutaan muuttaa jotain asetusarvoa, painetaan vasemmanpuolista painiketta pitkään pohjassa. Ja sitten voidaan muuttaa sitä isommaksi tai pienemmäksi. Ja oikeanpuolisella painikkeella valitaan se, pidetään pitkään pohjassa ja näin se piippaa. Ja takaisin valikkoon päästään painamalla molempia painikkeita samaan aikaan pohjassa. Lisäksi tähän inverteriin pystyy kytkemään tämmöisen uudemmallisen Bluetooth-mokkulan esimerkiksi tuohon RS485-porttiin ja Epeverin kännykkäsovelluksella, kun valitaan tuolta oikeasta yläkulmasta Local Connection ja lisätään uusi laite. Valitaan täältä mikä laite kyseessä, eli ePower Plus, eli ePower Plus, valitaan siitä, ja koska kyseessä inverteri, valitaan tuo 3 ja valitaan Bluetooth tuosta
niin nyt saadaan näkyville sitten inverterin dataa. Lisäksi täältä pystyy sitten valitsemaan näitä parametreja, mitä laitteella on. Kaikenlaista dataa siis täältä saa sitten ulos. Ihan mielenkiintoista luettavaa, jos näistä tykkää. No niin, eli seuraavaksi voitaisiin lähteä testaamaan inverterin hyötysuhdetta ja sähkön laatua erilaisilla kuormilla. Eli meillä on tässä nyt Engifarin 24 voltin 100 amperitunnin litiumrautafosfaattiakku kytkettynä kiinni inverteriin. Meillä on akuston johdossa kiinni pihtivirtamittaus. Sitten Fluken jännitemittarilla mitataan jännitettä inverterin terminaaleista. Ja sitten täällä AC-puolella meillä on E-Stronin sähkömittari, mistä saadaan ulos erilaisia parametreja, kuten jännitettä. Ja sitten meitä kiinnostaa etenkin toi sähkön laadullisesti harmoninen kokonaissärö, joka kertoo siis sähkön laadun tälleen karkeasti ottaen. Eli jos se pysyy 0 ja 3% välillä, niin sitten se on inverterivalmistajan mukainen arvo ja se myös luokitellaan tällöin hyväksi sähkön laaduksi. Ja sitten meillä on tässä kuormina resistiivistä kuormaa, eli käytännössä siis 3 eri kokoista sähköpatteria. Ja lähdetään sitten testaamaan, että laitetaan pienin päälle, eli 750 wattia suunnilleen. Eli mittarista nähdään, että nyt menee inverteristä ulos 713 wattia. Ja itse sitten inverteri sanoo, että kuorma olisi 702 wattia. Virtaa menee tällä hetkellä noin 30 ampeeria ja sitten jännite inverterin navoista olisi sitten 25,5 volttia. Harmoninen kokonaissärö pyörii siinä 2% tuntumassa. Lähdetään sitten nostamaan vähän isommaksi tuota kuormaa, eli 1,2 kilowattia. Virtaa menee noin 50 ampeeria. Jännite on 25 volttia suunnilleen. Harmoninen kokonaissärö pyörii siellä 2% tuntumassa. Ja hertsit pysyy vielä aika nätisti siinä 50, kuten kuuluukin. Ja jännitekin pysyy hyvin 230 voltissa. Otetaan sitten se pois. Ja sitten vielä pykälää isompi, 1700 wattia. Eli noustaan jo tuonne 78 ampeeriin ja jännite alkaa putoamaan tonne alle 25 voltin. Harmoninen särö on vielä siellä 2% tuntumassa. Pysytään vielä alle 3. Sitten voitaisiin lähteä vielä vähän ylikuormittamaan inverteriä, eli laitetaan 2,2 kilowattia. Eli tältä inverterin näytöstä nähdään, että sen mukaan teho olisi 2143 wattia. Aika lähellä ollaan sähkömittarin antamaa mittaustulosta myös. Sähkön laatu pysyy oikein hyvänä edelleen. Eli noin 2,16 kilowattia. Hertsit on hyvällä tasolla. Jännitekin on oikein hyvä. Eli 99,4 amperia menee tällä hetkellä akusta ulos. Katsotaan nyt miten pitkään tämä jaksaa tämä inverteri pyörittää noin suurella teholla. Tässä joutessaan voidaan katsoa, että inverteri sanoo, että akuston jännite olisi 23,89 volttia. Nyt se alkaa vähän valittamaan tuosta ylikuormasta ja nyt se haluaisi alkaa pikkuhiljaa pudottamaan sitä
pienemmälle tasolle. Eli vielä se painaa tuolla 2,16 kilowatilla. Noin, nyt saavutettiin tuo inverterin ylikuormapiste. Laitetaan kuormat pois. Ja sitten seuraavaksi voitaisiin katsoa, että miten tämä virransäästötila käytännössä toimii. Eli otetaan ensin täältä inverteriasetukset auki. Ja täällä nyt ensin määritellään PSO-arvo, eli Power Saving Out. Se on tällä hetkellä 40 VA, eli volttiampeeria. Eli tämän arvon tulee olla aina 20 volttiampeeria suurempi vähintään kuin toi PSI-arvo, eli milloin tämä virransäästötila menee takaisin päälle. Eli kun kuorma on yli 40 volttiampeeria, niin sitten se alkaa tekemään vaihtovirtaa sähkölaitteelle. Ja sitten jos se menee alle sen 20 volttiampeerin, niin tämä inverteri menee taas lepotilaan. Eli tällä hetkellä PSI-arvo on 20 volttiampeeria, eli milloin se menee taas lepotilaan. Ja PSO-arvo, eli milloin tämä lepotila poistuu, on 40 volttiampeeria. Eli nämä on nyt ne minimiarvot, mitä tällä laitteella voi olla. Ja sitten tässä PSE-kohdassa määritellään, että onko se virransäästötila päällä vai pois. Ja laitetaanpa se nyt päälle. Näin, eli tästä nyt nähdään, että kuorma on tällä hetkellä 0 wattia. Ja tuossa energiamittarissa niin näyttö menee aina välillä pois päältä ja päälle, kun se testailee, että onko siellä inverterin perässä kuormaa vai ei. Eli muutaman sekunnin tauon jälkeen se taas testaa, että onko siellä sähkölaitteita kiinni vai ei. Eli jos laitetaan nyt 750 wattin sähkövastus päälle, noin, niin kestää hetki, kun se taas tsekkaa, että onko kuormaa vai ei, ja nyt se jää sitten päälle. Eli täältä nyt nähdään, että noin 700 wattia muuttuu tällä hetkellä lämmöksi. Ja sitten jos me kytketään tästä vielä tämmönen lamppu päälle, saadaan vähän lisäkuormaa. Ja nyt kun kytketään toi suuri vastus pois päältä, niin lamppu jää edelleen päälle, koska sen teho on noin 30 wattia. Eli se on vielä yli se 20 volttiampeeri. Sitten seuraavaksi voitaisiin käydä läpi noita latureita. Eli meillä on tuossa kannettava tietokone taustalla. Ja jos me kytketään sen laturi kiinni tonne tietokoneeseen ja toinen pää tonne jatkoroikkaan, niin nähdään, että se ei nyt ala lataamaan, vaikka tietokone on tällä hetkellä päällä. Eli esimerkiksi kännyköissä, tableteissa ja läppäreissä niin laturi on sen verran älykäs nykyään, että se vähän miettii siinä, että kannattaako tätä akkua alkaa lataamaan vai ei. Niin siinä mietintätauon aikana niin tämä inverteri vaipuu takaisin lepotilaan. Eli jos me laitetaan isompi kuorma taas päälle, eli nähdään, että teho on noin 760 wattia tällä hetkellä. Mutta sitten jos otetaan taas tuo batteri pois päältä, niin nähdään, että teho on noin 60 wattia. Eli nyt kun se laturi on saanut jonkun aikaa ladata tuota tietokonetta ja huomannut, että se tarvitsee sitä virtaa, niin se sitten jää sinne päälle. Sitten lisäksi kiinnostaa tietysti mökkikäytössä se, että onko tämä virransäästötila semmoinen, että voi käyttää pientä jääkaappia.
Eli meillä on tässä toimistolla tuommoinen Electroluxin 150 watin pieni jääkaappi, jossa on 70 watin kompressori. Niin pidetään tämä virransäästötila päällä ja kytketään tuo jääkaappi kiinni tähän inverteriin, niin katsotaan, että lähteekö se käyntiin. Ja hyviä se näytti lähtevän käyntiin, eli tämmöistä 70 wattia se jääkaappi vie tälläkin hetkellä. Huomioarvoinen seikka on myös se, että tämä näppärä ominaisuus siinä mielessä, että jos yöaikana haluaa esimerkiksi matkapuhelinta ladata ja matkapuhelimen laturi ottaa muutaman watin virta, niin sehän tarkoittaa sitä, että inverteri on pois päältä myös yöaikana. Mutta aina silloin kun jääkaappi on käynnissä, niin tietysti matkapuhelimen tai tabletin lataus tapahtuu myös sitten yöaikaan. Ja seuraavaksi voitaisiin perehtyä sitten tämän inverterin tyhjäkääntökulutusvirtoihin. Eli meillä on nyt Fluken virtamittaus kytketty inverterin plusjohtoon ja nähdään, että virrankulutus on tyhjäkäynnillä noin 0,82 ampeeria. Ja inverteristä nähdään, että akuston jännite on noin 25,6 volttia. Sitten seuraavaksi voitaisiin siirtyä tuohon virransäästötilaan. Ja nähdään nyt, että inverterin virta hypähtää aina välillä tuonne 0,7 ampeerin suunnilleen ja putoaa sitten 0,05 ampeeriin. Tästä tietty on aika vaikea laskea tuota keskiarvoa, mutta saadaan täältä katsottua sitten, että mihin ampeerilukemaan tuo virransäästötilan tyhjäkäyntikulutus asettuu. Eli karkeasti voitaisiin arvioida, että virransäästötilassa virtaa menee noin 0,25 ampeeria jatkuvasti. Sitten voitaisiin myös perehtyä tähän Epeverin MT75 näyttöön, joka on tosi näppärä peli tämmöisen Epeverin inverterin kanssa. Ja myöskin siinä tilanteessa, jos teillä on käytössä Epeverin lataussäädin. Eli esimerkiksi meillä on tällä hetkellä nyt Tracer 40 ampeerinen versio kytketty akkuun. Sitten on vedetty RS485 kaapeli tänne näytön taakse ja myös on kytketty samanlainen kaapeli inverteriin. Näytöltä nähdään paneelitehot, jännitteet, voltit, jos tähän olisi kytketty aurinkopaneeleja kiinni. Sitten nähdään akuston latausjännitteet ja virrat, viitteellinen varaustila ja lämpötila ja sitten DC-kuormat sekä AC-kuormat. Eli tästä nähdään samat tiedot aika pitkälti, mitä pystyy tuosta inverterin näytöltä katsomaan. Ja sitten tässä on myös tosi näppärää se, että inverterin pystyy sammuttamaan tästä. Eli tällä hetkellä kun tyhjäkäyntikulutus on tuo 0,84 ampeeria, niin nyt kun sammutetaan inverteri, niin se putoaa tuonne 0,06 ampeeriin. Inverteri on periaatteessa vielä edelleen päällä, mutta se on tuommoisessa horrostilassa, eli virtaa uloshan se ei tuota. Ja kun laitetaan taas inverteri päälle, niin virran kulutus nousee taas tuonne 0,8 ampeeriin ja sitten voitaisiin käyttää taas noita AC-sähkölaitteita. No niin, eli mitä opittiin inverteristä näin testien jälkeen? No inverterihän on tosi monipuolinen siinä mielessä, koska niitä parametreja pystyy tästä näytöltä tai sitten kännykkäsovelluksen avulla muuttamaan just sellaiseksi kuin haluaa. Se on tosi näppärä ominaisuus, koska jokainen kohde on tietysti vähän erilainen, niin pystyy sitten muuttamaan niitä arvoja semmoiksi kuin haluaa, että ei ole kiveä hakattu niin kuin useimmissa invertereissä. Sitten sähkön laatu ja hyötysuhdehan pysyy testeissä hyvänä koko skaalalla, mitä testattiin. Ja muutenkin tämä vaikuttaa aika pitkälti samantyyppiseltä inverteriltä kuin esimerkiksi Victronin tuotteet on, eli
Sähkön laatu on hyvää, parametreja pystyy itse muuttamaan. Se on just sitä, mitä kuluttaja haluaa, vähän korkeamman hintatason inverteristä. Asentaminen on siinä mielessä tosi näppärä. Täältä löytyy nämä kiinteät terminaalit, jotka kytketään sitten ryhmäkeskukseen. Ja mitään kummempaa tässä nyt ei tarvitse olla. Tästä löytyy tämä RS485-portti, johon sai sen näytön esimerkiksi kiinni. Eli jos sulla on muita Epeverin tuotteita, niin esimerkiksi lataussäädin, niin pystyy sitten keskitetysti sitä kautta sitten tsekkaamaan sitä järjestelmän tilaa ja halutessaan sitä sammuttamaan inverteri, jos sitä ei tarvita. Virransäästötila on tosi näppärä ominaisuus, jos mökillä on esimerkiksi sähköjääkaappi, niin sitten yöaikaa niin inverteri käynnistyy silloin, kun jääkaappi haluaa käynnistyä ja muun ajan se on sitten lepotilassa, eli sähkö ei kulu turhaa, että siinäkin mielessä tosi näppärä laite.